Tuota tulee. Vähän niillä nyt hyvin. Liian väliä. Kumpi, vene vai mies? Kuka se on? Kari tuon narut tuosta. Hyppää se kyytti. Tule tuonne vaan päähän kiinni, mä oon sen aikaa, että mä saat tankata. No vene tulee. Veneen otan tähän. Tervetuloa Pelkosenniemelle. No molemmat kunnat. Täydellinen ranta. There's
Thank you.